Tervehdys kukkuu. Nyt on päivä päätetty täällä Lestijärven Lestin koululla, joka on tuolla. Mukava päivä takana. Tämän viikon kokonaisuudessa on ollut semmonen, että maanantaina oltiin Kiviniityn koulussa Kokkolassa ja tiistaina Kiviniityn lukiossa Kokkolassa ja eilen Kaustisen musiikkilukiossa Kaustisella ja nyt sitten täällä Lestijärvellä ja huominen vielä Vetelin yläkoulussa. Ja Pinja, mitäs oot tykännyt viikosta? Mikä on ollut tapahtuma tai tilanne ylitse muiden? No, mulla oli ainakin mieleen se Kaustisen musiikkilukio, että siellä oli tosi sellaisia keskustelevaisia oppilaita. Ne oli tosissaan kyllä. Muistatko, mitä tota keskustelussa eniten, niin kuin, mikä jäi mieleen, mikä oli niin kuin semmoinen niitten aha-elämys päivästä? Ehkä se, kun oli aiheena se stressi, niin kaikki ymmärsivät, että he ei ole yksin niiden stressijuttujen kanssa, että kaikilla muilla on ne ihan samat niin kuin aiheet, mitkä stressaa. Kyllä, se oli mahtava ja jotenkin jotenkin semmoinen hyvä henki välittyi myöskin sieltä, semmoinen tervehenkinen meininki niin kuin esimerkiksi tänään myöskin täältä Lestijärveltä ja semmoinen tavallaan hyvä aktiivisuus, että on harrastuksia elämässä. Ja millä fiiliksellä kohti huomista ja loppuviikkoa? Joo, hyvällä fiiliksellä. Me jatketaan harjoituksia ja nyt rupisee sade niin, että kohta kamerankin käy kalpaten, niin jatkamme kohti Veteliä.